sunnuntai 13. päivä maaliskuuta. Ilma, keli on eilisen toisinto, eli yöpakkasta ollut ja nyt ollaan hiinellä. Nollan yläpuolella varmaan, mutta aivan mahtavaa, ei tuule ja on tällä lämpimä. Nyt otettiin sukset, päästään vähän vapaammin liikkumaan. Tossa on vielä hyvä kuura puissa, eli tosiaan yöpakkasta. Nyt rajoja ei ole meillä hirveästi. Suuntaamme varmaan enimmäkseen kohti aurinkoa. Vai mennäänkö Puutossalmen lossille asti? Ei. Nyt tässä koitetaan niinku kiittää kohti aurinkoa ja rouvan perässä. Tulee hyvä väri. No, loihe lausumahan. Jotakin kuolematonta. Pitäisikö pysyä siinä Carpe Diem teemassa? Näinä vaikeina aikoina. Joka hetkestä pitää nauttia. Ah, mikä siinä? Näin sanoo Euroopan omista. No niin, tässä lakeudessa inehmo on aika pienikokoinen. Saari vasemmalla on Hietasalo. Tässä on nämä Rönön lähisaaret. Toinen on Honkasaari, mutta en pysty vielä sanomaan. Ja Varvisaari näkyy tuossa Puijon tornin alapuolella. Puuma. Oletteko te puuma? Siis tässä nyt siis puuma nainen, niinkö? Kuuma tällä hetkellä. Ai kuuma. Mulla varmaan on seniorin kuulo nyt sitten. Tää on kuin Saharassa nyt. Saharan valkoista hiekkaa. Niin. Mitä nyt on tapahtunut? Lähti nämä vähän menemään väärään suuntaan. Olemme. Onko tää, en tiedä, Honkasaari tai joku. Mutta kärjessä, siis tässä. Lehtoniemi on tuolla ja Rovan maassa. Noin, eväs tauko tässä näin oli. Kaura, tumma suklaa, patukat, eikö niin? Sitten veri appelsiinia ja pähkinää. Pääsin sentään ylös tuosta äsken. Niinhän siinä. Olisi ollut nolo, olisi jäänyt sätkimään kuin koppakuoria. No niin, perinteisiä. Ranta-asutusta. Nyt saari on vielä mysteeri, mutta kyllä se selviää, mikä se on. Kato, miten savu nousee. No niin, melkoinen etappihan tässä on tehty. Tuolta on nyt tultu ja huurussa mun aurinkolasi. Hän pyörii sukset jalassa. Olemme lähestymässä Itkonniemeä ja Aijasalon jäätietä. Tosin ihmiset näyttävät vielä aika pieniltä. Matkaa vielä on. No niin, maaliin päästi. Eli lähtö- ja tulopiste on Aijasalon jäätie ja Honkalahden puoleinen ranta. No, mikä se siellä kiiltelee? Tuolla on kuu, mutta minä en sitä tarkoita. Kiiltelee. Tää kiiltelee hiki. Kato. Tehän olette saanut fyysistä harjoitusta. Siis mä varmaan aivan punainen kuin tomaatti nyt. No niin. Mahtava reissu. Hengissä. Kerta kaikkiaan ja niin vaan seniorit taas jakso. No niin.